mulle tekee, kiitos paljon. Mulle tekee suurta iloa huomata, että täällä on niin moni mulle tärkeä ihminen ja kaikki samaan aikaan. Ja täällä on paljon ihmisiä, jotka ei välttämättä tunne toisiaan, niin mä voisin ihan nopeasti sanoa, että keitä kaikkia täällä on. Ja samalla myöskin kiittää heitä tästä kaikesta. Ihan aluksi mä haluaisin mainita mun perheeni, isä Kristian, äiti Lucia ja siskot Maria, Johanna ja Sofia. Ja sitten tietysti tyttöystävä Hilja, joka on varsinkin tutkinnon loppumetreillä ollut tukena aika paljon. Ja sitten täällä on mun ja Juhon yhteisiä ystäviä aika paljon. Ja heitä haluaisin kiittää siitä, että ollaan yhdessä tämä matka käyty läpi. Ja ilman teitä tämä olisi ollut huomattavasti vaikeampaa. Ja on ollut kiva kulkea yhdessä. Ja sitten on tietysti mun omia ystäviäni vuosien varrelta tullut mukaan. Hienoja ihmisiä, eikä tutustumassa heihin. Ja sitten mun uusimpina ystävinä on työpaikalta tullut koneelta tämmöinen pieni romanialaisjoukko, joihin mulla on ollut ilo tutustua heihin. Saman romaniaksi myöhemmin. Mutta mun puolesta tervetuloa, ihana nähdä teidät kaikki ja syökää, juokaa ja pitäkää oikein hauskaa. Sanon vielä romaniaksi. Bine ați venit toți, am prezentat cine sunt aici, este familia mea, prietenii mei din copilărie, prietenii noștri comuni de școală și voi, prietenii mei cei mai noi de la Cone. Și mi-a făcut plăcere să vă cunosc pe toți. Să aveți o seară faină, să mâncați, să beți, să vă distrați. Kiitos.